ruokaa. Niin, ne on usein aika pieniä nämä boksit. Ja vaikka esimerkiksi jos tässä keitosta lähdetään liikkeelle, niin tämä pelkkä keitto voi olla aika köykäinen. Joo, noita saisi itse asiassa melkein 2-3 niin kuin syödä, että se muodostaisi riittävän aterian. Joo. Eli tässä on nyt sitten hyvä ehkä täydentää sitten just tuolla proteiini sen verran vaikka avata tuossa. lisällä. Että saadaan sitä proteiinia, joka tuo parhaiten sitä kylläisyyden tunnetta, eli että ei tule niin nopeasti uusi nälkä. Ja sitten on otettu leipää mukaan ja... Hetkonen. Otetaanpa vielä uusiksi toi. Että saadaan sitä proteiinia, joka tuo parhaiten sitä kylläisyyden tunnetta, eli että ei tule niin nopeasti uusi nälkä. Ja vielä kerran. Kaikki korvat höröille. Että saadaan sitä proteiinia, joka tuo parhaiten sitä kylläisyyden tunnetta, eli että ei tule niin nopeasti uusi nälkä. Kävikö nyt tosiaan niin hassusti, että suorassa lähetyksessä lipsahti ravitsemusterapeutilta, että proteiini pitää parhaiten nälkää? Oho. Sitten toki, että toi niinku pääruokataso, noin valmisruokakeitot sun muut, niin ihan täyttä roskaa ja sitten siihen niinku lisätään leipää ja näin pois. Mutta siihen voisi lisätä proteiinia, joka pitää parhaiten nälkää. Lisätä. Mitä se niinku rakentaa sen ympärille? En tiedä. Olisiko hyvä idea. Sitten täällä toki samaan aikaan asiantuntijat hoilottaa myös sitä, että täällä on joku tyhmä proteiinibuumi ja saadaan ihan riittävästi proteiinia. Turhaa huoli on proteiinissa tai mistään. Sitten me ollaan Euroopan toiseksi lihavin kanssa. Niin mitäs me syötäis enemmän sitä ruokaa, joka pitäisi parhaiten sitä nälkää? Olisiko siinä mitä ideaa? Mitä olette mieltä?